Roopilla tiedetään varmaan ihan täälläkin, ketä tarkoitetaan. Bingo! Alikersantti Mikkonen, onko paikalla? Ei oo. Antaa silti. Vittu nove! Helvetin viestimuumi suiva! Mitä kompensoit noin kovalla äänellä? Huutaa ja kiroilee, kun teini tyttöjä luulee olevansa auktoriteettihahmo. Kyllä voi olla vaiheessa, vittu! Ihan vittun hirveä ääni. Vittu käytävät kaikuu, kun Mikko puhuu. Turpa kiinni! Rontukukko ei tarvi kaiuttimia, kun Mikkonen on paikalla. Vittu ylemmyyskompleksinen ristiin siitetty mulkku. Turpas kiinni! Alikersantti Aho. No niin. Rattanaamainen vittu saatana! Kasvata mulkku! Lenni Lokin poikainen, esikoululainen Santsari! Sen fifi voi tunkea syvälle perseeseen. Äänes on kynnet liitutolla vittu eläimiin sekaantunut. Pysymään tahdissa kehari. Tommonen pieni keijukainen pätkä ihmettelee pillua lomilla tulekkoot niin ruma, että Lairuranta haluais laittaa siihen ruumissa. Alikersantti Syrjälä. Johtotaidoton hashtag Jolosväg Hintti, kotimaan luultavasti Ruotsi. Matteus! Keskity olennaiseen eikä vittu peilaamiseen. Hurri! Vitun läjä! Sä oot löysä ku autisti aivokäyrä. Kuulin kuskiks kerran kun niin konaa. Alikersantti Luukkonen. Chicken motherfucking little pikku kananen, santsaaja, liukastu paskaa ja lyö päässä. Ei sipailmoituksia sulle perkele, vittu huono esittämään vihasta, ota nyt vittu jo sen pafysiin, suutu jo, ei koskaan ekalla sipasta läpi, vittu lattia ja harmaat lista. Tulejohto auko on yhtä kuin tykkimies! Opelas Vehviläinen. 90-luku haluu hiuksensa takaisin. Piikit helvettiin. Ketään ei kiinnosta meillä Rukissa paskaa. Haluatko että läskejä ei juoksuteta? Millä vitulla sä pääsit Rukkiin, kun et edes osaa olla kusipää? Oot ihan mukava jätkä, sä oot elän niin kauan, kun ne salama sut tappaa. Kokeillas Karhu. Ennemminkin Nalle. Oletteko nähneet elokuvan Raiskaajan näköinen mies? No elikkä se ei muuta. Terve! Helvetiäkkäinen Nalle Karhu. Vittu perseeseen ammuttu karhu. Pitääkö aina olla niin siili perseessä? Onks hiukset nyt varmasti hyvin? Koita hymyillä joskus. Ota ajatus pois unajasta ja marjoista ja herää talviunilta. Äänestä ei saa selvää, välillä liikaa käisi yläpellis. Näytä, että toisit saanut dunkkuu vittu hurri, enemmän hunajaa vaan. Terve! Kokeillas Vesa! Naisten ja lasten hakkaaja, vittu homovegaani! Urstaopin, vittu apupoika! Sotahullu wannabe, natsi pyrkyri! Vedä itses jojoja, meillä on mereen, vittu pää räksyttäjä! Haetaan vitusti liikaa roolia. Vai luuletko, että tosissaan olevas jotain? Sotahullu natsi, paska! Ääni kuulostaa huutaessa pirinistiltä. Jos oisit koira, niin oisit chihuahua. Irakin sodasta palannut psykopaatti. Ai Vesa, mein Führer! Kokeillas Martikainen. Superkona! Onks tää muka huono juttu? Vitun vetelä paska! Ainoa löysä kona paskea, joka on hyvä juttu. Oot yhtä löysä kuin mun paska chilikon karnen jälkeen, eli siis täyttä velliä. Oot niin läjä, et luulin, et oot Syrjällä. Niin kona, et luulin sua tykkimieheksi. Joku vätää kokkiin. Alikersantti Onkalmi. Tää alkoholisti kimittäjä, vedä vittu päähän ja leikin lentäjää, saatana nillittäjä, vittu pelle, kaikki vihaa sua kokelaisten osiin, kuka ei naura sun vitseille vitun autisti, kouluttaja taisoittiin mettä isoimman kepiä ja tunki sen sun perseesees. Käyttikö sun faijas sua pienenä hyväksi, kun purat patoutunutta vihas täällä? Sua ei vissiin uskallettu päästää takas siviiliin, vittu kyrpäotsa! Kirjoittaisin tähän jotain vittu hienoa, mutta oot niin tyhmä, että kumminkaan tajuis! Selvennys! Vittun idiootti! Luuranko! Sinä ja sua, mut ei naurata!
Täys mulkku, hyödän näköinen hammastikku ripakinttu. Aina jos kysyy jotain, sä vittu suutut ja alat valittaa. Vittu sun tehtävä on auttaa meitä, rotta, aamuja! Tää jatkuu ja vedän suoraan putkeen. Vittu. Honkalammi jatkuu. Kyllä, olet näin perseestä. Vittu äidin nussia kusipää, toivottavasti tiput koulilta ja kuolet. Onks sun mutsis nussinut jotain rottaa, kun oot ton näkönen? Eutanasia pitäisi olla laillista ihan vai päästäis susta eroon. Et osais kaataa kusta saappaasta, vaikka ohjeet ois pohjassa. Tulispa sota ja tappais tollasen nilkku. Ei oo niin ruma, et sais ees tupapilluu. Vitseissä se kyrvässä on yksi ero. Kuka aina ole sun vitseillä? Jos mulkku, niin se oisit sinä. Oliko sä tiedit? Itsensä räjäyttäjä! Maailman paskin räppäri! Älä vedä mitään ISIS-pommituksia! Please! Kiitos! Tarkastakaa tänne jään autoa aina kaiken varalta. Sillä niinku... Mä en vieläkään osaa tätä sukunimeä. Korporaali. Gebremedi. Kiitän. Kova suu ja kovemmat luulot kirjuriksi. Arvon korporaali. Näyttää, että sysäri tungettu anaaliin 247. Ota vittu easy. Älä leiju hörhö. Miss mun pyörä? Onks kiva olla alikki? Ai niin! Sä et edes päässyt aukia läpi. No. Kokeilla satara. Maas ja maas! Sisäsyömää Mut epo! Opettele sen vitun äänikirjaa! Oli kerran se palveluus? Nyt on ääniä avattu aamulla varten. Kurkkuun kuivaa. Transu! Kiusattu kääpiö! Näyttää ja kuulostaa ämmältä. Lesbo! Pikkuneiti alikersantti! Vittu mikkihiiri! Vittu Nemo, me vetää ranteet auki! Se on niin iso kyrppä otsas, ettei housuihin jäänyt varmaan mitään! Jäiks Kajalle kimo? Ylimielinen mulkku, wannabe Napoleon kääpiö ja vittu ylimielinen sieni, et ole jumala vaikka ootkin alikersantti ja muutenkin lopeta se meikin käyttö, pikku tyttö! Seisotko siksi aina etukennos, ettei tuuli kaada pikkusta? Jos kiveksissä ois mätäpaise, niin se oisit sinä, mätäpaise ylimielinen kääpiö! Vitun emo meikki tagis! Oliks täällä nää? Ei vissi ole. Ei mun mielestä. On niin paljon jengiä, että ei mä tiedä, että laavus puoliikaan. No! Se oli siinä. Se oli siinä! Haluan, jatkomuistoja.